Tämä oli normaali hardcore Minecraft-palvelin, kunnes he liittyi. Koko palvelin oli muuttunut täydeksi anarkiaksi, jossa jokainen pelaaja tekee mitä tahansa ollakseen voimakkain. Ja ne, ketkä ei ole vallassa, tekee mitä tahansa saadakseen sitä. Meidän Minecraft-palvelinta on olemassa sivilisaatiopelaajista, jotka kulkee nimellä Imperiumi. Pelaajia, jotka ovat koko ajan täysin näkymättömiä, paljastamatta todellista henkilöllisyyttään. Tämä tarkoittaa, että ketä tahansa vastaan tuleva pelaaja voi olla kuka tahansa. Miksi me ollaan täällä, Mika? Sen takia, koska mä haluan, että te liitytte Imperiumiin. Juttu on se, että siis Mika, sä mainitsit mitä? Mä tiesin, että se on se rikas, mutta mä en tiennyt, että se on niin rikas. Silloin jäätävä Death Star sen niinku endissä. Siis ekana Mika löytää mut. Sitten Laser kautta saapuu paikalle. Nöyryyttää mut. Rikkoo mun armorit. En mä voi enää niinku edes kostaa niitä, ellei mä voin. Mitä jos mä voin kostaa? Mitä jos mä rakennan tai luon aseen, jonka avulla mä voin tappaa kenet vaan? Kaverit, ykseni heitti mut sinne vankilaan 3 totemin kanssa, tarvitteko sitä? No, mulla on 1. Mä voisin ottaa Mä 1. voin ottaa 1, mulla on 0. Okei. Te ette nyt sitten räjähdä. Nuo on ainoat totemit, tämän lisäksi mikä minulla on kädessä, mitä minulla oli ennen kuin me teleport. Ette poppaa niitä!